Ei kukaan ryösty mun rahaa. Vaihtokauppa. Jäit kiinni itse teossa. Pääsette vapaaksi sillä tavalla, että saatte yhdet tyypit kiinni, jotka käyttävät yleensä pommeja. Yhden kerran ne yhdet tyypit pääsivät melkein heidän jäljelle, mutta sitten heidät räjäytettiin. He ryöstivät noin 1 000 000 euroa. Saatte tuon menoperin. Onnea matkaan. Oho, mä taisin ajaa sen päältä. Hei, on tää kunnon pyssy kyytiin. Pommi ei. Kiitos tässä kun saitte heidät kiinni. Lampaaliha on parempaa kuin kaupan.